Kristallisen selkeät meil elämässä. X määrä vuosia tän ihon sisällä on edessä. Vuorokauden kierto taluttaa ja joskus raahaa, mutta aika käyttäytyy siinä miten haluaa. Me ollaan suuren rytmin osia, hengittäviä. Voiko aikaa tuhlata, vastaan siihen aina eri tavalla. Tavattuani sut nautiskelevan ja laiskan on teoriani. Ajan hyvästä käytöstä kokenut kolauksen. Nyt on kello 6 vaille aamukuusi. Aurinko ei ota kantaa viltä. Uusi päivä tuntuu siihen hiljaa heräävistä. Paljastavaa kirkkauttaan ei mikään estä. Nukkua ei voisi pitää huolen aurinko. Mut säteet eivät riitä siihen, että mieleeni kohoaisi auringon lailla. Yöllä jo täytyy rauha tehdä valon kanssa. Olen minä ottanut uuden päivän vastaan monella tavalla eri olosuhteissa. Olen minä sanonut hyvää huomenta eri ihmisille eri tunnetiloissa. Olen herännyt toisen lämpö vielä iholla. On noussut ylös sängystä, paniikkia rinnassa. On ollut kuin koiran pentu, into täynnä aamulla. On jäänyt makaamaan koko vartalo kipsattuna. Mun vapauteni mahtuu siihen. Aurinko nousee aina piittaamatta. Olenko valmis? Ei voimaa pysty saa. Ei oo verhoista mihinkään. Nyt on kello 6 vaille aamukuusi. Aurinko ei ota kantaa viltä. Uusi päivä tuntuu siihen hiljaa heräävistä. Paljastavaa kirkkauttaan ei mikään estä. Nukkua ei voisi pitää huolen aurinko. Mut säteet eivät riitä siihen, että mieli kohoaisi auringon lailla. Yöllä jo täytyy rauha tehdä valon kanssa. Kiitos.